living in a city which is named as uh, it's very cold city. Like their temperature, it's always minus 78. Oh, damn. Horrible. Yes, That like sounds horrible. people used to start their vehicles every time, Yeah, I bet. but it's so weird. Yeah. It's too costly. Yeah, that's too cold. Way too cold. Yes. And I'm also coming UK next Oh, month. nice. That sounds nice. Nice for you. I'll visit Finland as well. Oh, please do. Mm. It's a beautiful But country in summers. can I can I visit it in winter or summer? Summer. Do it on summer. Summers. Yeah. What's the benefits? मैच का की करे Let's play another time, okay? Okay, babe. I will not give you punishment this time, but next time, yes. But I can't do punishments. Yeah, you I can. only love everyone. Yeah, you know, you can do punishments. I can hug you, but I can't do punishments. Oh, that's too sweet, but you need to do your punishment next time. Okay, babe. I'll do for you. Yeah, for me, of course, for me. Okay, see you Okay. next time. Thank you. It was nice to Bye. meet you. Bye. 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 4 Mistä se oli, Sofia? Mistä aiheesta? Meillä on sukat jalassa. On. Mustat. Sukat. Jalassa. Muutako haluaisit tietää? Eki, jos mä teen susta moderni, osaat sä käyttäytyä? Osaatko? Noin. Kiitos Timo. Susta on nyt tehty mode. Täällä ei mitään kuin ihan tommosia nollapeli vastuksia. Olkaa hyvä, Eki. Ole hyvä. Ole hyvä. Oi. Lopettakaa se juhlamokka. Tyypit. Juhlamokka pannaan. Kuulosti pahalta. Mä mykistän sanan juhlamokka. Uskokaa tai älkää. Mykistä. Isään sen tonne sanoi. Mitä sä käyttää? No kyllä mä varmasti teen. Tää pitäisi olla semmonen, että ne sanat johonkin muuhun, niin se vois vaihtaa sen siihen jöpperiin.
Brrr. Brrr. Miau. Miau. Hyi. Hyi Timo, hyi. Ei. Totta ihanaa. Niin mä just mietin, että vaihdanko mä liven tohon lukuliveen. Haluatteko te, että mä luen? Pitääkö mä vaihtaa? Okei. Sitten mä voisin tehdä niin, että... Mitä vaihtoehtoja? Missä? Mä luen jo yhtä kirjaa. Mä aloitin eilen lukemaan. Lukulive on. Moikka Akis. Ja mä aloitin eilen lukemaan 50 Shades of Grey. Aloitettiin viime yönä lukemaan. Niin mä voisin nyt tehdä niin, että mä laitan tän liven kiinni. Avaan. Avaan tosta toisesta puhelimesta liven. Meitä aika nyt viitti ihan oikeasti, Jani. Meillä oli 50 katsojaa kuuntelemassa mun lukemista. Joten tosi ihan hyvin. Lukee tänäänkin. Jos mä heitän tän nyt kiinni ja aloitan sitten kuvalla sen toisen liven. Joo. Okei. Tehdään näin. Mä pääsen sänkyyn kiipeät tonne ja aloitetaan lukulive. Palataan kohta. Moi moi!